Olen puhunut tässä paljon siitä, miten erilaiset arvot on ajanut esimerkiksi siihen omaan liikkumiseen ja tekemiseen. Ja kuinka ne arvot on myös elämäaikana muuttunut ja kuinka ne arvot tulee tässä elämäaikana varmasti muuttumaan. Mutta kyllä mulle myöskin tosi iso motiivi lähteä sinne ulos ja tehdä fyysisesti niitä asioita ja haastaa fyysisesti itseään on se, että musta tuntuu, että me on säästänyt tuhansia terapiaeuroja sillä, että me on siinä rankkasateessa ja räntäsateessakin pakottanut itteni ulos tekemään juttuja. Ja vaikka se tuntuisi kuinka ikävältä ja vaikka se tuntuisi kuinka siltä, että ei huvittaisi ollenkaan, niin mulle on tullut oikeasti sellainen fiilis, että mä oon niin kuin mun päälle tämän velkaa. En niinkään sille, että mä olisin huomenna tai ylihuomenna paremmassa kunnossa tai että mun on pakko, että mun vatsalihakset näkyy tai mitä ikinä tämmöistä niin kuin hölmöä, vaan ennen kaikkea se, että mä voisin niin kuin hyvin. Ja se on, niin kuin, että se itseni ruoskiminen, vaikka se niin kuin saattaa näyttää monesti silleen tosi armottomalta ulospäin, niin me on tietyllä tavalla myöskin koukussa sellaiseen fyysiseen kärsimykseen ja sitä kautta itseni löytämiseen ja sitä kautta sellaiseen niin kuin aitoon onnentunteeseen. Ja tää Pään takia -biisi on muistutus mulle itselle, mutta myöskin ehkä sellainen muistutus muille ja kehotus muille siitä, että se voi olla myöskin se itsensä haastaminen, niin se voi ihan puhtaasti olla myöskin sitä, että se auttaa sua henkisesti. Me on ollut aina sellainen, ehkä jossain määrin äitini sanoin myös niin kuin yliajattelija, että me saan niin kuin omilla ajatuksillani itseni tosi syviin vesiin ja se on tietyllä tavalla ollut aina mun elämässä semmoinen kaksiteräinen miekka ja me oon huomannut, että siinä asiassa mua on niin kuin liikunta ja urheilu auttanut ihan hirveästi. Muuten en jaksais täällä elää.